Newsflash Jyrkestä ja hei, terve vaan, moi. R&B-bändien keulakuva Destiny's Child on perunut Skandinaavian vierailunsa ja samalla luonnollisesti peruntuu odotettu Tukholman keikka. Bändi piti esiintyä Globenissa tämän kuun 24. päivä. Uusi päivämäärä on kuitenkin vasta 28. toukokuuta. Destiny's Child perui kaukoidän kiertueensa jo aiemmin. Yhtyeen kerrotaan silti esiintyvän MTV Europe Video Awards -gaalassa Frankfurtissa vajaan 3 viikon kuluttua. Myös Jyrki on siellä paikalla tekemässä sitten juttua aiheesta. Grunge-aikakaudella jyrännyt The Cult on taas kasassa. Bändi mukana Aerosmithin meneillään olevalla Pohjois-Amerikan kiertueella. The Cultin ura käynnistyi 80-luvun alussa. Äänekkään rockin edustaja laittoi kuitenkin pillit pussiin vuonna 1995. Nyt The Cultin uusien biisien joukosta löytyy War, joka tehtiin vuosia sitten. Tällä hetkellä se toimii luonnollisesti Jenkkien kertojalla erittäin hyvin. Madonna hakee jälleen musiikkinsa uudistusta. Mamma lähestyi Aphex Twinia ja ehdotti yhteistyötä. Aphex Twin suostui, mutta ehdotti, että Madonna heittäisi biisille sian ääntelyä ja muita eläimellisiä ääniä. Madonna perui kuitenkin projektin sitten viime hetkellä. Hänen koko uransa on mennyt tyyliin. Oi, tuossapa trendikäs persoona. Työskentelenpä hänen kanssaan ja tulen nuoremmaksi. Näin Aphex Twin kommentoi peruuntunutta yhteistyötä. Tässä Jyrkin uutiset. Hei hei vaan.